Morjesta. Minun nimi on Markus Seppänen ja toimin tässä koulutuskuntayhtymän osaossani työelämäkoordinaattorina. Työelämäkoordinaattorin työtehtäviin kuuluu työelämän kontaktointia tietysti, palvelutarpeiden kartoittamista ja toisen asteen koulutuksen näkyväksi tekemistä. Talvisin mulla on tämmönen moottoriurheilulaji aina ollut lähellä sydäntä ja moottorikelkkailulajeista tämä snowcross on ollut aina mulle semmonen laji, josta mä oon pitänyt. Ja kaudella 2019 käytiin testaamassa muutama kilpailu snowcrossia ja helmikuussa 22. päivä on kilpailut täällä Oulussa. Stadion snowcrossi on me osallistutaan, niin tulkaapa sinne kannustamaan meitä sitten voittoon.